Moi moi ja tervetuloa Kauneustuben joulukaan tähän luukkuun numero 14. Mä olen Helvi ja mä pahoittelen mun tukkoista ääntäni. Tänään mä haluan näyttää teille tällaisen do it yourself joululahjan, eli tällaisen granaattiomena huulikuorinnan. Ja mä aloitan sillä, että mä sekoitan keskenään hienoa sokeria, yhden ruokalusikallisen ja tollaista ruokasokeria, joka on vähän suurempaa toi sokerin hae. Ja sitäkin myöskin yhden ruokalusikallisen. Mä lisään tonne seokseen yhden teelusikan granaattiomenajauhetta, joka tuo siihen semmoista kivaa makeutta siihen huulikuorintaan ja myöskin ihanan värin. Ja koska se on niin makeeta, niin mä halusin sinne vähän mustikkajauhetta. Tätä mä laitan tollasen puolikkaan teelusikallisen, jotta siitä ei tule liian makeeta. Ja sen jälkeen mä sekoitan tän seoksen. Mä en ollut ihan tyytyväinen tuohon väriin, joten mä laitoin sinne vielä toisen teelusikallisen granaattiomenajauhetta. Sen jälkeen mä käytän kookosöljyä, eli se on se meidän neste nyt tässä tutoriaalissa. Ja se on ollut mulla huoneen lämmössä, ja mä siis koverhan ruokalusikalla pintaa, jotta mä saan sitä semmoisen kivan hyvinvoinnimaisen koostumukseltaan. Ja mä tosiaan otan sitä 2 ruokalusikallista, jotta se on sitten samassa suhteessa ton sokerin kanssa. Seuraavaksi mä lisään sinne vielä vähän tuota ruokosokeria, koska se oli mun makuuni ehkä vähän liian sileetä. Mä tykkään itse tosi kuorevista kuorinnoista. Ja mä sekoitan sitä niin kauan, että siitä tulee tuollaista tosi voidemaista ja semmoista hyvin kuorintamaista koostumukseltaan. Eli nyt kun se jää tuohon lusikkaan tolleen hyvin, niin se on ihan oikeeta. Ja sen jälkeen mä otan tällaisen pienen pienen lasipurkin ja alan täyttämään sitä. Mä täytän sen aika tiiviisti, eli saa painella aika hyvin sitä tonne purkin pohjalle, jotta siitä tulee sitten semmoista tiivistä koostumukseltaan. Ja myöskin kannattaa olla sellainen purkki, jonne ei pääse ilma sisään, koska tää on itse tehtyä kosmetiikkaa, että se sitten säilyy myöskin. Ja sitten lopuksi vielä vähän koristellaan tuota purkkia. Mulla oli tällaisia tara-arkkeja, joihin mä sitten kirjoittelin tuon sisällön. Ja mä nimesin tän nyt granaattiomena huulikuorinnaksi, koska siinä oli niin paljon tätä granaattiomena-jauhetta. Ja sen jälkeen mä vaan irrotan ton tarhan tosta tarhapaperista ja liimaan sen paikoilleen. Ja mä löysin Taikerista myöskin tällaista aivan ihanaa joulunvihreätä juuttilankaa ja mä teen sillä sitten vielä tollasen pienen rusetin ton purkin kaulaan. Ja näin on valmiina meidän ihanaa huulikuorinta. Mitä sä aiot antaa sun kavereille lahjaksi? Aiotko tehdä jotain diy-juttuja tai jotain muuta tämän tyyppistä? Kommentoi tonne alas ja oo ihan ehdottomasti messissä myöskin huomisaamuna, kun luukku 15 aukeaa. Nyt moi moi!